Hyvää päivää sinne YouTubeen kaikille ihmisille ja myös, no jätetään sanomatta, tuota fanipostia on nyt kyseltynyt taas paljon. Mullahan on se jonkun aikaa käytössä, niin minä otan sen nyt takaisin. No sehän on se posterestante, no onko se restante vai tante, ihan sama. Mutta minä laitan sen tähän videoon, kun sitä ei tarvi minun posti erikseen tehdä, kun sen vaan sinne kun lähettää vaan sen, minkä minä nyt laitan tuohon, niin ne mennään tuonne postia. Minä pystyn sieltä ne hakemaan ja melkein päivittäin tullut viesti, että mihinkä pystyy laittamaan. Laittaa sen, että jos jotkut haluaa sitten niin laittaa, jotta niin... Ja. Kun hirveesti on raukutettu sitä, että minun pitäisi kotiosoite antaa, mutta en minä sitä kellekään anna. Ja sitten on semmoista ollut, että voit sinä minun luottaa, että minä olen niin iso fani, että voit sinä mulle kotiosoite antaa, niin ei onnistu kyllä. Että kotiosoitetta minä en kyllä anna kellekään, että en minä sitä entistäkään osoitetta ole antanut. Että se on ainut se. Postereissa nyt, niin sitä kautta toimii se homma. Olen vieläkin ihan pilvessä. Tässä ensimmäisenä tiellä on. Täällä on musta muriaani, sitten täällä on lumikki, paskalumikki, paskantonkia, tahvo. Sitten täällä on muusa, muusakissa. Oot sinä kyllä rumaa kissa. On vähän rumaa tämä kissa. No mitä siellä tuossa perkele, siellä on Jonne vaan elää sille pärisi. Niin ne kaverukset on unilla nyt. Vierekkään pötköttävät. Niin jotain on se sähkötupakka aina nyt jäänyt mulle, kun se on just se sietäminen. Koko ajan niitä vitun nesteitä tilata ja kaiken maailman palikkata ja kalikkata. Se on ihan hyvä se muri, mikä mulla on viimeisessä on se pikkunen. Mikä se on se nimi? E-grippi. Mutta siinäkin juuri se vastuspohja. Voi vittu saatana. Eikö pysy tämäkään suussa saatana? Se on jotain niin vaan helpompi tämä oikein tupakka ottaa ja pistää suuhun. Niin eipä tarvitse tehdä mitään sen kummoisen. Kun laittaa tuli ja polteli. Monen tähän pitää vielä sanoa, kun välillä tullaan niin kuin pallot, että kun ennen oli sitä ja ennen oli tätä ja ennen oli videossa sitä ja ennen oli videossa tätä, niin nyt on nyt ja ennen oli ennen. Yksinkertaisesti nyt eletään tässä ajassa ja sillä sipuli. Ja minusta se on tavallaan niin kuin jännä, niin kuin mitenkä elämäntilanteen mukaan niin kuin videot jos muuttuu ja näin, niin niin siihen sitten reagoi. Ja sanotaan nyt esimerkiksi nyt, jos minä nyt tässä nyt ottaisin nyt itseltäni vaikka suihin. Niin minä on mua mulukkua tässä tuolilla. Niin silloin tämän päivän videossa sanotaan, että et sinä ennen on näin tehnyt. Miksi sä teet niin kuin viime viikolla teet? Miksi sä teet itse tässä nyt suihin? Niin. Niin ne on jänniä. Kyllähän te ymmärrät, että vittu minä en jaksa selittää, saatana. Olipa miten oli vittu. Joo. Kylläpä kyllä. No höppö ja vittu höppö hei. Joo, otettepas vielä yksi päivitys tähän. Oikeesti olisi video loppunut edellisen pätkän, mutta nyt pitää ottaa semmonen päivitys, että tämä Black Murtsan aka, paska murjani nykyään toiselta nimeltä, niin tämä kaveri, niin kiisan paskat käy syömässä tuota kiisan laatikosta. Minä tuossa yksi päivä rupesin ihmettelemään, että mistä haessa on niin hirveä perse. Persihaju, niin tuolta se käy tuolta kissan lootasta, niin
selvetti nuo paskat. Se on vittumainen kun haissa, se on niin vitumainen persereikä aina tiellä. Vielä kun murjani käy syömässä. Mutta jos joku tietää tähän ratkaisuun, niin kertokoon.